Hyvää päivää. Päivää, että pätkähtii. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tässä mun kanssa on Koskelan Joonas. Joskelan Koones. Ollaan lähdössä ostamaan uutta mopoa tai ollaan lähdössä vaihtamaan tota rossaria, mikä on jollain ihmeen kumman syyllä selvinnyt räntseiltä elossa. Ollaan lähdössä nyt Jyväskylään vaihtamaan sitä toiseen mopoon. Yes. Täällä on myös reikä mukana. Ja mulla on aistiitä. Reikä on juonut tänään 12 lonkeroa tällä niinku tasottelumielessä räntsien jälkeen. Päivä repii niinkin paljon kuin 11. heinäkuuta. Kello on 21.06. Onko fiiliksiä? Oo. Oh, mä lähdetään nyt Jykylään. Nyt on kovat odotukset. Se täytyy piipata, kun me ei voida vielä kertoa. Pidetään yleisen jännityksessä, mihin me käydään vaihtamaan toi rossari. Nyt on jokunen aika vierähtänyt. Tänään on 16. heinäkuuta. Me käytiin silloin sunnuntai-iltana vaihtaa se rossari uuteen mopoon. Ja siinä hölmöltiin vähän kaiken näköistä muutakin Jyväskylässä, mutta unohtui kamera autoon, niin siitä ei tullut sitten mitään pätkää sen enempää, niin kuin mä alun perin ajattelin. Ja tässä nyt tosiaan 5 päivää vierähtänyt, mä en ole kerennyt tuolle uudelle menopelille mitään vielä tekemään. Nyt sitten on tullut korvanappiin semmonen tieto, että huomenna olisi mopomiittejä. Ainakin Turussa ja Helsingissä. En osaa vielä sanoa, että kumpaan tässä mennään. Se Helsinki ehkä vähän kiinnostaisi enemmän, mutta jollei sinne pääse, niin täytyy mennä sitten Turun mopomiittiin. Tää videon aihe muuttui samalla miittivalmisteluiksi. Eli täytyy katsoa, jos saisi uuden moponkin mukaan miittiin huomenna. Huomiseen miittiin ainakin lähtee näistä vanhoista mopoista, niin PV. Sen pitäisi olla täydessä iskussa, muuten kuin polkaista käyntiä lähtee vetämään. Sitten minirossi, täytyy siihen vaihtaa nois motovanteet. Ja sitten Kawasakiin täytyy valot ja kilvet ruuvailla paikalleen ja vähän tuota flektiä ehostella. Niin sillä voi ajaa sitten noita siirtymiä taas. Mutta ruuvataan nämä vanhat menopelit nyt eka kuntoon ja sen jälkeen keskitytään siihen uuteen vehkeeseen. Aloitellaan tää vanhojen mopojen ehostelu miittikuntoon niin tästä minirossista. Eli tähän pitäisi vaihtaa nois motorenkaat takaisin. Ja se operaatio nyt on varmaan niin monta kertaa jo videolla ollut, että ne menee tällä kertaa ihan sormia napsauttamalla. Se on siinä. Nyt se on valmis huomiseen mopomiittiin. Nyt tässä vaiheessa elämää täytyy pitää lakisääteinen ruokatauko. Aamupalavalinta osui tällä kertaa Karjalan piirakoihin ja 1 KPL boosteri. Nyt on lakisääteinen ruokatauko pidetty ja seuraavaksi ruuvaillaan tähän vehkeeseen kilivet ja valot paikalleen. Nyt on Kawasaki iskussa. Siinä on kilivet paikallaan. Löytyy Suomen tieliikennelain määrämä heijastinkin. Etuvalot on. Valokatkaisija. Nyt mä asentelin uudestaan tän flektin napin, mikä hajosi siellä Tampereen miitissä. Mä kolvailin noin kaikki johdot uudestaan, niin nyt sen pitäisi toimia. Ja vaikka toi nappi hajoo, niin ton pitäisi silti toimia automaattisesti ton systeemi. Katsotaan kauanko kestää tällä kertaa. Nyt on kaikki vanhat mopot miittikunnossa. PV on iskussa, minirossi on iskussa, Kawasaki on iskussa. No se otetaan tässä välissä nyt yksi perinteinen. Jumalauta kettu. Ja nyt voidaan sitten keskittyä tuohon uuteen menopeliin. Sitä on muistaakseni joskus jossain kommenteissa ehdoteltu, että pitäisi tämmönen vehje hommata. Ja tää sankari pisti meikäläiselle viesti, että kiinnostaisiko vaihto. Ja mä olin sitten vaihosta kiinnostunut ja täräytettiin Jyväskylään, suoritettiin vaihtokaupat. Ja kyseessähän on Yamaha BVS. Vuosimalli oli muistaakseni 99. Se on käyntikuntoinen vehje. Mutta tuossa variaattorissa jotain mätää. Sieltä katkes vissi remmi joskus ja sen takia se jäi niinku seisomaan. Ja se on nyt muutenkin leveillään vissi se variaattori tolla. Ja pakoputki siinä ei oo paikallaan. Mutta käyntiin sen pitäisi lähteä. Suoritetaan koje.
hirveen kamala mekkala. Nyt olisi tosiaan sitten tarkoitus tätä lähteä vähän ehostelemaan, jos tän saisi ajokuntoon. Tää on tosiaan ihan kilivellinen vehe ja siinä jonkunnäköiset valot ainakin on paikallaan. Niitä ei huomannut katsoa, että toimiiko nää. Ja joskus vähän on jotain kaatuiltukin, mutta veikkaan, että mä en tällä tuu sen paremmin pystyssä pysymään. Ja tossa eilen illalla mietiskelin tätä skootteriasiaa, niin mä saatoin innostua tästä projektista ehkä vähän liikaa. Mulla mennään joskus aikoinaan, kun mä olin 17, niin mulla oli tämmönen BVS. Ja mä sillä vähän niinku opettelin noi Seat Standeri stunttitemput. Ja nyt kun mä tämmösen vehkeen sain itselleni, niin nyt olisi mahdollisuus viedä sitten tää skootteri stunttimeininkikin seuraavalle tasolle. Jään innolla odottaa, että mitä tässä tulee, kun tän saa rokkaan tän vehkeen. Tää on vähän tämmönen ryöhnänen nytte, niin heittäkää kommenttia, pitäisikö tehdä jonkunnäköinen projekti tästä vehkeestä. Puunalla tää oikein minttiin. Ja sen jälkeen alkaa vääntää semmoista stunttia, että on ihmisetkin ihmeissään. Tekniikka tässä vehkeessä on vakio 50 pytty. Ja tähän on vissiin vaihdettu 17 millinen kaasuti. Ja vakio pakoputki tähän tuli mukaan. Ja sitten toi variaattorikin vissiin on vakio. Mutta täytyy katsoa, tuleeko tuolle tekniikalle mitään tehtyä. Mä saatoin vähän 70 pyttyjä tähän jo katsella, mutta mä en tiedä, onko sillä sitten loppupeleissä periaatteessa mitään merkitystä. Että silloin aikoinaan, ainakin mitä mä muistelen, niin sillä 50 tää jakso ihan hyvin kikkailla. Ja mä sain siihen mukaan vähän kaikennäköistä hilipettäkin. Löytyy eri jäykkösiä vastapainejousia. Löytyy vähän erilaisia rullia. Sitten löytyy leveillään oleva variaattori. Sitten löytyy jotain kytkimenjousia. Sitten löytyy alkuperäinen muovi tohon sarvien päälle. Ja älyttömän päheä mittari. Tää on kyllä melkein niin hieno, että tää pitää pistää paikallaan. Tätä voi ruuvailla ton pakoputken nyt eka siihen paikalleen ja sen jälkeen lähtee ihmettelemään, että mitä tolle variaattorille keksi, että saako sen näillä rojuilla kasattua vai pitääkö sinne ostella uutta osaa. Toi ei ihan mikään pikkuhomma ollutkaan toi pakoputken asentaminen. Ja sitten loppujen lopuksi mä tajusin, että mulla ei pakoaukon tiivistettä. Niin nyt täytyy lähteä hakemaan sitä. Nyt on haettu tiivistesarja. Siellä on pakoaukon tiiviste. Ja sitten uusi remmi. Koska toi remmi mikä tuli mukaan, niin se on kuulemma huono. Niin nyt on uusi. Sitten pitäisi jatkaa tuon pakoputken kanssa tappelua. Nyt on pakoputki paikallaan. Ja siellä on kilo pakoputkitahanaa välissä ja kyllä. Sitten täräytetään tulille ja katsotaan mitä se sanoo. Pistetään virrottekaa päälle. Kyllä se siltä vähän niinku tuntuu, että se ei välttämättä vuotaisi ja se tuntui kiertävän. Siinä on aikaisemmin ollut joku tehoputki kiinni, niin sitä vähän epäiltiin noita säätöjä. Ja sitten siinä on vapaari ilmanputsari, mutta kyllä se tuntui ihan toimivaa. Eikä nyt mitään se enempää siinä tällä testillä ainakaan yskinyt tai räkinyt tai paukkunut. Hommat etenee. Nyt mä ruuvailin nuo katteet siihen takaisin. Siellä on pakoputki paikallaan. Nyt sitten seuraavaksi kun saatu variaattorisysteemi vielä rokkaamaan, niin sen jälkeen se ei ole muuta kuin baanalla. Nyt on variaattorin koppa auki. Ja täällä on näitä remmin palasia. Rullat oli silippuna. Ja tää haisee aivan saatanan pahalla. Nyt tää pitäisi avata tää systeemi ja putsata kaikista tosta paskasta mitä täällä on. Ja sen jälkeen lyödä uusilla hiluilla kasaa. Ja sen jälkeen, että pitäisi toimia. Siellä on kyllä jengat sileenä. Ja täällä on tapahtunut aika rohkea komea katastrofi. Ja tässä meillä on sitten kytkinsysteemi, siellä näyttäisi olevan punaiset jouset ja sininen vastapainejousi. Tämä kytkin on ihan hyvän näköinen. Tuo etuvariaattori härvelisysteemi on saanut kyllä happea. Putsaillaan vähän koteloa ja koitetaan kasata noista jonkunnäköinen toimiva setti. Sitten lähdetään kasailemaan tätä systeemiä. Se on nyt tosiaan putsailtu ja
Tän kytkimen pitäis ainakin nyt olla kunnossa. Uskaltaakohan sitä täräyttää tällä mopolla? Okei, on varmaan siinä. Sitten toi variaattori. Täällähän on tää toinen. Onko tää sama? Toivottavasti. Kuulat, mitkä me laitetaan, niin varmaan kevyimmät. Täällä on seiskat ja neloset, niin kyllä ne varmaan nämä neloset on. Ja nyt mennyt paikalleen. Ja niinku samoilta vaikuttaa saman kokoisilta. Nyt on tääkin operaatio helpompi, jos tää mopo olis kyljellä. Ai saatana niin. Tää on ainakin väärä. Ja täältä on jengät ihan sileenä. Elikkä meillä on nyt tilanne semmonen, että mä pyörittelin tähän kammen päähän niin uudet jengat. Tai en varsinaisesti uusia jenkoja, vaan kaiken vanhan paskan pois niistä, koska siihen oli toi mutteri mulukannu. Niin se oli jättänyt ne kaikki kierteet tohon jenkaan, niin se oli aivan karseessa kunnossa, mutta nyt se on putsattu ja nyt siinä on hyvä jenka. Ja nyt me tarvitaan sitten M10 kertaa 125 mutteri tohon päähän. Niin sen jälkeen saisi ton variaattorin kasaa. Ja sen jälkeen remmi paikalle ja sen jälkeen tämän systeemin pitäisi toimia. Tiheäkierteisiä 10 muttereita ei löydy nyt suoraan varastosta, niin täytyy lähteä niitäkin sitten hakemaan. Nyt on muttereita, mitkä pitäisi sopia tuohon. Ja nyt tän saisi sitten löydä kasaan tän systeemi. 2 hours later. En tiedä kyllä, että onko siellä päinkään, mutta kokeillaan. Ainakaan vielä mikä on hajonnu. Pistetään koppa kiinni ja katsotaan mitä tapahtuu. Ainakin täytyy kiristää. Ja tyhjäkäynti on kyllä niin hiinä ja hiinä, että käykö se. Kiristetään vähän tuota takajarrua, mennään vääntää kuin stuntti tällä vehkeellä. Mutta kyllä se ainakin eteenpäin liikkuu. Se on positiivinen juttu se. Mä osaan ajaa tällä vehkeellä. Jotenkin toimii. Sitten kun täällä osaisi vielä ajaa. Ei tää kulje paljon mittaa. Tää on täysin tieliikennekelpoinen vehejä. Kyllä tää vehe nyt alkaa pikkuhiljaa oleen tässä. Se lähti toimimaan, se liikkuu omin avuin eteenpäin ja se pysähtyy. Tuo lähti tuo variaattorisysteemikin toimimaan, mutta
Mä en oikein tykkää siitä sen luonteesta, koska se veto tulee hirveellä viiveellä. Niin sinne pitäisi varmaan vaihtaa vähän jotain löysempää kytkinjousta, että se nappaisi aikaisemmin kiinni. Koska silloinhan se kaiken järjen mukaan vastaa aikaisemmin kaasuun. Ja tosta tekniikasta vielä, niin siinä on nyt tällä hetkellä vakioputki, vakio 50 pytty, 17 millinen kaasuti, vapari ilmanputsari, sitten vissiin vakio variaattori 4-grammaisilla rullilla. Kytkimessä on sininen vastapainejousi ja punaiset kytkimen jouset. Mä koitin netistä katsoa, että mitä ne värit meinaa noissa jousissa, mutta jotenkin tuntuu, että se on ihan merkistä riippuen, että mitä se tarkoittaa. Siitä on niin ristuspitkä aika ja muutenkin on tullut aika vähän noita skootterita viritettyä, niin jos joku skootteri virittää katsoo tätä videoa, niin heittäkää kommentteihin niin jotain tekniikkaehdotuksia, että minkälaisella tekniikalla olisi paras kikkailla ja minkälaiset variaattorihilippeet siellä pitäisi olla. Tämä setti alkaa tältä erää oleen tässä. Heittäkää muutenkin kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta ja mitä mieltä olitte tuosta vehkeestä. Ja heittäkää kommenttia, että pitäisikö toi projektoida ja minkälainen sitä pitäisi tehdä, jos se menee projektiksi. Ja tilakkaa mun YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja lähin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!